Nouse ylös, Matias. Nouse seisomaan, jos jaksat. Kato mua silmiin, kun heität tuolla. Ja nyt heitä vaan suoraan. Päästä koira. No niin, ei tässä nyt enää sulle ole mitään. Hyvä. Sitten vaan leikkii koiran kanssa. Ja nyt leikki ilman ääntä koiran tassut maassa. Koko ajan liikkuu. Ja katso näitä kuvaajia. Käänny vähän. Hyvä. Ota patukka, jatka leikkiä. Hyvä. Kiitoksia. Selvä. Tässä viedään mun patukan kuivumaan. Se ei oo omaksi, sori. Kiitos. Kiitos, viedään kuivuun. Seisotaan siinä. Tähän silloin karvan lähtöaika. Mä yritän kuvata tän. Ottaako tää äänen kuinka hyvin? Kuvaan. Päivää, maileksi. No, jos ohjaajan mielestä oma itsensä. Selvä. Lähdetään liikenteen tuossa koiran sosiaalisuudessa. No, tää koira sallii vieraan ihmisen läheisyydessä olon, mutta ei syvennä kontaktia, ei kiinnosta vieras ihminen. Aktiviteetissa te seisoitte tuossa 3 minuuttia paikallaan. Koira oli yllättävän rauhallinen, sanoisin kolleksiksi. Eli muutamia yksittäisiä toimintoja, mutta pääasiassa pysytteli siinä paikallaan. Uteliaisuuksissani tämä koirani pyrkii selvittämään kohtuun nopeasti itsenäisesti asiat, sitä kiinnostaa ne ja haluaa ratkaista kyselemättä sulta niitä, eli pikkasen vaan joissain osioissa joudutaan ottaa. Sitten pelkoja oikeastaan ei nähty jonkin verran tuolla haalarilla. Ja että se väistää niinku kääntämättä katsettaan, mutta ei pakene paikallaan. Ja aaveissa sitten taas niin ne ei aiheuttanut sille pelkoa. Agrea me nähtiin pikkasen tuossa haalarilla ja sitten ei oikeastaan lainkaan aaveilla. Ja etäleikillä ei myöskään, niin siinä ei kans tullut agrea-kuvia. Joo. Haalari oli ainoa, missä se sitten vähäsen sanoi jotain. Ja jäljelle jäävistä, niin haalarilla nähdään pikkasen pelkoa 2 ohituskerralla, mutta nähdään myös 2 ohituskerralla kiinnostusta siitä. Ääniherkkyydessä ei lainkaan. Ja sitten tuossa leikit, jos katsotaan leikkejä, niin leikki-intensiteetti on voimakkaampi alun leikissä kuin lopun leikissä. Ja puruote on oikeastaan kaikkialla sama, eli se ottaa kyllä mielellään kiinni, mutta se on vähän vajaata ja korjailevaa se sen suhteen.
Ja sitten laukaukset ei aiheuta koiralle mitään reagoita. Se tuossa ei niitä oikein havainnoinut leikin aikana ollenkaan, mutta sitten passiivisuuden aikana nopea havainnointi ja sitten täysin välipitäytyy. Jääkö kysyttävää? Ei. Selvä. Paperit on tässä ja takana on sitten noin avain. Ja jos ei sanalla tai toi mitä tuolla takana lukee, niin juuri kuvaa mitä koira teki, niin muista, että se on intensiteettiaste. Joo. Kiitos kun toit Lexin testiin.